We missed by 1 minute or something. 160, ensimmäinen, toinen ja kolmas. 1072 seinämalaiset parista 50. 75. 75 ensimmäinen, toinen ja kolmas. 1073 seinämalaiset parista 50. 75 painottu. 75. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. 1074 kattovalaisen 100. 45. 45. Ensimmäinen lisätä löytyy 50. 50. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. 118. 1076 kattovalaisen ja 80. 50. 50. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. It was 600 plus the hammer. Already, yeah, we missed. It was 1069 and issue was 1070 when I was in the door. 20. Ensimmäinen, So close. toinen ja kolmas kerta.